Mä ostin mittatilauspuvun Phuketista. Me oltiin lomalla Phuketissa 2 viikkoa ja mä oon kuullut, että Thaimaassa kannattaa ehdottomasti teettää itselleen mittatilauspuku, koska se on siellä huomattavasti edullisempaa kuin vaikka Suomessa. Mä teetin tämän puvun Sam Boutique Tailorsilla, joka sijaitsee siis Caron Beachillä, ja se on ehdottomasti koko Caronin tai ellei jopa Phuketin paras räätäli, ainakin Google-arvosteluiden mukaan. Koko prosessi alkoi sillä, että Sam kysyi vähän, että millaista mä etin, mitä värejä, minkälainen materiaali mua kiinnostaa. Mä olin sitten päättänyt, että mä halusin tommosen niinku vaalean bacon puvun. Perfectly fitting. Already looking handsome. Already, yeah. I just could go out. Seuraavana päivänä oli sovitus, housu ja paita. Ne oli melkein kokonaan käytännössä valmiita. Takin sovitus meni sillä aika hauskasti, että tämä samuraimestari tuli paikan päälle, sanoi ehkä 3 tai 4 sanaa ja lähti vetää. Ja mä olin vähän silleen, että okei, mikähän homma. No sitten sen päivän jälkeen niin menin noutaa tuota pukua. Ja mikään ei tunnu paremmalta kuin hyvin istuvat housut, paita ja takki. Kun tiedät, että tämä oikeasti natsaa, niin ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Ja nyt meikä voi kutsua sitten ensi kesänä kaikkiin häihin ja juhliin. Lupaan näyttää hyvältä. Ja tää koko setti, puku ja paita, 250.